tervetuloa tänne KYX-keskusteluklubille, niin yleisöä täällä paikan päällä kuin siellä verkon välityksellä. Tänään keskustellaan metsien merkityksestä. Meillä tilaisuudessa keskustelun koolle kutsujina toimivat tämän meidän KYX-näyttelytilan Pohjoistuulen metsänäyttelyn taiteilijat Sanni Seppo ja Ritva Kovalainen. Tosiaan taiteilijat ovat kutsuneet koolle tämän tilaisuuden ja toimivat itse tässä keskustelun johdattelijoina. Ja heidän kanssaan keskusteluun on kutsuttu Erno Järvinen maa- ja metsätalousministeriöstä, yksikön päällikkö Metsäneuvos ja Petri Ketotokoi, metsäekologian lehtori. Tervetuloa vieraille, tervetuloa taiteilijat ja yleisölle tietenkin tervetuloa. Kiintoisaa iltaa kaikille. Joo, kiitos ja tervetuloa tosiaan kaikki lämpimästi tähän keskusteluun. Ja mehän ollaan Sannin kanssa tehty näitä tämmöisiä metsäprojekteja noin 30 vuotta, vähintäänkin 90-luvun alusta alkaen, ja paneuduttu näihin metsäasioihin. Ja varsinkin silloin alkuaikoina tai alkuvuosikymmeninä oli hirveän usein semmoinen tunnelma, että näistä metsäasioista ei oikeastaan saa puhua muuta kuin todella vihkiytyneet metsäasiantuntijat, että sitten sellaiset tämmöiset tavallisten kansalaisten tai tavallisten taiteilijoiden niin kuin kommentit on vähän niin kuin joutavia. Ja tilanne on ehkä nyt vähän niin kuin parantunut ja tämmöinen metsäkeskustelu on virinnyt vähän niin kuin laajemmillekin yleisöille. Ja me haluttiin järjestää tämä keskustelutilaisuus niin kuin sen takia, että me halutaan olla mukana tässä metsäkeskustelussa ihan ensin kansalaisina, taiteilijoina, mutta myös tämmöisenä pienmetsän omistajina tätä nykyään. Ja halutaan, että meidänkin ääni kuuluu ja halutaan ottaa kantaa ja halutaan nostaa asioita keskusteluun. Ja nimittäin sen takia, että meidän mielestä tämä metsä Suomessa on niin valtavan suuri, merkittävä, tärkeä, ensisijainen kysymys hyvin monelta kannalta, että sitä ei voi jättää yksin metsäasiantuntijoiden ja metsäammattilaisten leikkikentäksi ja foorumiksi näin lyhykäisesti. Mulla oli yhtä aikaan tapana kysyä ihmisiltä aina siellä sun täällä, että mikä sun mielestä on metsä, että mikä on metsän raja, niin kuin ihan siis junan ravintolavaunussa missä vaan, että mikä sun mielestä, montako puuta, mikä on niin kuin silleen, että sä rupeat niin kuin kutsumaan sitä metsäksi. Ja se on niin kuin mun mielestä edelleen niin kuin hirveän kiinnostava kysymys, että mikä on niin kuin semmoinen metsän määritelmä kellekin. Ja yhdessä meidän prokkiksessa, semmoisessa kuin elokuvassa kuin Metsäpuhetta, erilaiset ihmiset puhuu käsityksestään metsästä, ja siinä yksi tämmöinen metsänhoitaja määrittelee sen näin, että metsä, pohjoinen havumetsä on melko yksinkertainen ekosysteemi. Meillä on pari valtapuulajia, ja kun huolehdimme siitä, että ne menestyvät, meillä ei ole hätää. Tämä oli niin kuin tämmöinen yksi ajatus, mikä on metsien tila ja mitä on metsät. Ja sitten taas metsäekologi sanoi, että metsä on hyvin monimuotoinen järjestelmä, paljon monimutkaisempi kuin koskaan kykenemme kuvittelemaan. Mikä on teidän mielestä metsä? Miten te näitä kahta aika erilaista näkemystä kommentoisitte? Aloitat sä, Erno, vaikka. Joo, kiitos Sanni, ja ensinnäkin kiitos kutsusta tähän keskusteluun. Erittäin mukava nähdä teitä kaikkia täällä Kämpin galleriassa ja myös siellä etäyhteyksien päässä. Ja jos vielä vähän taustasta sanon sen verran, että ai niin, meidän piti pyytää, että te esittelette ittenne, mutta me oltiin jo niin tohkeissamme näihin asioihin, että me unohdettiin. Ehkä se sieltä johdannon kautta niin menee sitten myös siihen varsinaiseen kysymykseen, että miten niin kuin itse näkee sen metsän. Mutta tosiaan nimi on Erno Järvinen, ja 1.4. alkaen ollut maa- ja metsätalousministeriössä metsä- ja bioenergiayksikön päällikkönä, ja me ollaan noin 20 hengen yksikkö ja valmistellaan metsälainsäädäntöä, ja tänä vuonna iso työ, mitä tehdään, on kansallisen metsästrategian päivitys. Ja oikeastaan se perusperiaate, miten tuolla ministeriössä sitä metsää lähestytään, on se, että siihen liittyy erilaisia ulottuvuuksia, ja siellä on ekologisia
näkökulmia. Sitten siellä on taloudellisia ja Suomessa myös erittäin merkittäviä kulttuurisia ja sosiaalisia ulottuvuuksia. Ja me sitten yritetään siinä metsäpolitiikassa sovittaa näitä tavoitteita mahdollisimman hyvin yhteen. Et ehkä se myös minun suhde siihen metsään on aika lailla tämän kaltainen. En itse henkilökohtaisesti ole metsänomistaja, mutta tykkään liikkua siellä erilaisissa metsissä kesällä ja talvella ja nauttia niistä myös metsän tuottamista erilaisista hyödyistä. Poimia marjoja, sieniä, retkeillä, ulkoilla ja näin poispäin. Et mulle henkilökohtaisesti metsän merkitys on hyvin laaja. Ja mä uskon, että myös suomalaisille kokonaisuudessaan niin metsien merkitys on hyvin, hyvin laaja. Että tietysti mä uskon, että meistä jokainen esimerkiksi päivittäin käyttää erilaisia puupohjaisia tuotteita. Ja jos meillä on, jos niitä ei olisi, niin sitten seuraava kysymys olisi, että mitä sitten niiden sijasta käytetään. Että mä uskon henkilökohtaisesti hyvin paljon esimerkiksi puurakentamiseen, ja jotta meillä olisi hyviä puutaloja ja näin poispäin, niin meillä on sitten pitää olla myös hyvin hoidetut metsät ja kestävät metsät, ja tarjotaan sitten niitä sitä raaka-ainetta, uusiutuvaa raaka-ainetta myös näihin puurakennuksiin. Ja sitten on tietysti nämä monet, niitä paljon kritisoidaan näitä lyhytaikaisia tuotteita, mutta nekin on meille kuitenkin jokapäiväisessä elämässä aika merkittävä asia. Ja sitten jos katsoo, mitä siellä niin kuin puupohjaisten tuotteiden tuotekehityspuolella on tulossa, niin toivottavasti nämä tekstiilit, jotka meillä on tällä hetkellä esimerkiksi päällä, niin olisi tulevaisuudessa enemmän ja enemmän puupohjaisia. Ja sitten on tietysti nämä erilaiset vaikkapa lääketieteen sovellukset, että kehitetään syöpälääkkeet, jotka perustuu sitten sellupohjaiseen raaka-aineeseen. Mutta siihen varsinaiseen kysymykseen tosiaan, niin mä näen sen metsän niin kuin hyvin monelta kantilta. Ja tosiaan meillä on Suomessa se reilu 600 000 yksityistä metsänomistajaa, niin se on niin kuin tärkeä periaate. Meillä kun maa- ja metsätalousministeriöitä asioita valmistellaan, että metsänomistajalla säilyy se oikeus harjoittaa sitä metsätaloutta siitä omasta näkökulmasta. Että jos hän päättää olla tekemättä siellä metsässä mitään, niin se on täysin hyväksyttävää. Ja toisaalta sitten myös se, että jos halutaan tuottaa sitä puuta niin kuin mahdollisimman tehokkaasti, niin myös se on mahdollista. Ne kaikki niin kuin skaalat siinä niin kuin metsänomistuksen tavoitteessa niin ovat yhtä tärkeitä, koska siellä tuotetaan, jos metsä on siellä vaan, eikä sille mitään tehdä, niin sekin tuottaa tärkeitä, niin kuin me kaikki varmasti tiedetään, niin tärkeitä asioita meille kaikille. Joo, minä olen siis Petri Ketotoko ja lehtori Tampereen ammattikorkeakoulussa, eli koulutan työkseni metsäammattilaisia, metsätalousinsinöörejä. Ja olen tehnyt lisäksi tietysti aika lailla tämmöistä niin kuin luonnonhoitoa ja vesien suojelua ja eri käyttömuotojen yhteensovittamiseen tämmöiseen liittyvään niin kehittämistoimintaa myös. Että itse näen aika lailla oman roolin sellaisen, että mä oon tämmöinen tiedon välittäjä tässä niin kuin tutkimuskentän ja sitten tämän käytännön metsätalouden välissä, että se on ehkä se luontevin rooli ja se, mikä mulla on ollut reilu 30 vuotta, että aika monissa tämmöisissä, monilta kantilta tätä asiaa on työn puolesta katsellut ja tietysti vapaa-aikanakin. Mulle metsä on ennen kaikkea eliöyhteisö, eli se on Suomen metsässä 20 000 metsälajia ja ehkä vähän enemmänkin. Ja hyvin kompleksisia ekosysteemejä, ei ole millään tavalla yksinkertaisia. Niin kuin tuossa sitaatissa sanoin, että hyvin monimutkaisia sellaisia. Ja me ollaan osa sitä eliöyhteisöä. Mun mielestä se täytyisi nähdä niin kuin sillä tavalla, että me pitäisi osata elää osana. Yhtenä osana näitä metsien eliöyhteisöjä ja oppii olla niin kuin sillä siivosti. Miten se nyt sanotaan? Niin kuin arvostava ja kohtelias eliöyhteisön jäsen. Erno, mitä tarkoittaa monimuotoisuus lähinnä niin kuin ajatellen metsien, metsäluonnon kannalta? Miten sä määrittelisit sen?
itse näen monimuotoisen metsän. Tietysti siellä on niitä erilaisia siellä kehitysvaiheita siellä metsässä. Ja tietysti se, että siellä turvataan niiden metsässä olevien lajien ja eläinlajien niin olemassaoloedellytykset mahdollisimman hyvin. Et mä näen sen siitä näkökulmasta, sen monimuotoisuuden. Ja tosiaan sen monimuotoisuuden eteen voidaan tehdä paljon käytännössä. Ja se pitää ottaa, niin kuin Petrikin kouluttaa niitä tulevaisuuden metsäammattilaisia, niin siinä koulutuksessa sitten kuitenkin metsänomistaja tekee ne päätökset ja sitten metsäammattilaiset hyvin usein toteuttaa niitä toimenpiteitä. Ja onneksi ne nykyään osaa enemmän ja enemmän myös sitten tarjota näitä niin kuin vaihtoehtoja sille puuntuotannolle. Että meillä on onneksi pitkä aikaa sitten jotain juttu kehittää esimerkiksi metsäohjelma, jossa sitten tämä metsäsuojelu, jos se metsänomistajan tavoitteisiin sopii, niin se on sille aito vaihtoehto. Ja jos saan vielä jatkaa, Sanni, hetken, piti tuossa johdantopuheenvuorossa niin mainita tämä niin kuin metsiin liittyvän keskustelun tärkeys. Ja mä oon täsmälleen samaa mieltä siitä kanssa ja teidän kanssa. Ja mainitsin myös tämän kansallisen metsästrategian päivityksen, mitä tämän vuoden aikana tehdään, niin meillä on ollut siinä hyvin runsaasti tämmöisiä osallistavia prosesseja. Eli nähdään, että mitä enemmän saadaan siihen eri osapuolia osallistettua, niin sitä hyväksyttävämpää siitä tulee. Ja yhtenä osana oli muun muassa kansalaiskysely, eli järjestettiin Ota kantaa -kysely, missä sitten kuka tahansa pystyy ottamaan kantaa siihen kansallisen metsästrategian valmisteluun. Että näen keskustelun erinomaisen tärkeänä. Ja asioistahan voidaan olla erilaisia, asioihin liittyy erilaisia näkökulmia, ja niistä voidaan olla erilaisia eri mieltä, mutta keskustelemalla ne yleensä sitten kyllä ratkeaa. Hyvä, toivottavasti tämäkin vie asioita eteenpäin. Puhutaan myöhemmin myös tuosta metsäsuojelusta ja puhutaan myös tuosta kansallisesta metsästrategiasta. Petri, mitä sun mielestä tarkoittaa lajikato? No, lajikato tarkoittaa tietysti sitä, että me niinku menetetään sellaisia lajeja, joita meillä niinku luontaisesti on Suomessa esiintynyt, mutta sehän ei ole pelkästään sitä, se on niinku se viimeinen, se kehityksessä kuuluu niinku viimeinen vaihe, että joku laji niinku häviää vaikka Suomen alueelta. Ei se ole se olennainen asia, olennainen on se kehityskulku, joka johti siihen, että se laji hävisi. Eli tämä monimuotoisuus häviää niinku monella eri tasolla, että se lähtee jo siitä yksilöiden geneettisestä vaihtelusta, sitten me menettää niin kuin paikallisia populaatioita ja esiintymisalue vähitellen supistuu, kun elinympäristöt häviää. Ja se on nyt sitten taas se niin kuin siinä vaiheessa, kun ne sitten on niin kuin uhanalaisiksi esimerkiksi luokiteltu joku eliölaji, niin silloinhan se kehitys on jo mennyt todella pitkälle. Me ollaan menetetty jo todella valtavan suuri osa näiden lajien elinympäristöistä ja populaatioista. Ja se koko ajanhan sitä luontokatoa, sitä lajikatoa on tapahtunut. Se on sitten niin kuin tavallaan osittain jo vähän sattumaakin, että minkä seurauksena sitten se viimeinen jonkun lajin populaatio häviää. Että se ei ole niin olennaista. Ruotsin viimeisen tammitikan söi kissa esimerkiksi. Mutta ei se on pelkkä anekdootti. Että olennaista on se, että miksi näin tapahtui, miksi oli jäljellä enää yksi tai kaksi tammitikkaa, että se mikä kehityskulku, joka siihen johti, se elinympäristö ja vähittäinen pitkällä aikavälillä tapahtunut menetys on se, niin kuin se olennainen asia. Joo, hei tuohon Erno, ennen kuin mennään seuraavaan asiaan vähän puhumaan luonnon metsästä, mistä meidän näyttelykin kertoo, niin yksi kommentti tuohon sanoit, että Suomessa on 600 000 metsänomistajaa, ja tätähän hirveän mielellään niin kuin käytetään just silloin, kun halutaan perustella, että kaikki suomalaiset käytännössä omistaa metsää ja metsätalous on kaikkien meidän niin kuin intresseissä. Mutta tässähän on mukana kaikki sellaiset, jotka omistaa 0,5 hehtaaria metsää, eli myös kaikki mökkitonttilaiset ja tämmöiset. Ja sellaisia, jotka omistaa yli 20 hehtaaria, jossa on niin kuin käytännön taloudellista merkitystä, niin niitä on noin 200 000. Että tämä niin kuin tiedoksi vaan, ettei aina viitata siihen
600 000 metsänomistajaan. No mutta jos mennään tähän luonnon metsään, mitä me ollaan tässä Sannin kanssa kuvattu, niin sellaistahan niin kuin luonnontilasta metsää on eurooppalaisen tutkimuksen mukaan Suomessa jäljellä noin 1% tai 0,9%, ja ne pääosin sijaitsee Pohjois-Suomessa ja Itä-Suomessa. Mut kysyisinpä teiltä, että molemmilta, että oletteko käyneet luonnon metsässä, ja jos niin, miten kuvailisitte sitä, ja missä on lähin luonnonmetsä kodistanne, ja tuntuuko se, että se on riittävän lähellä, vai kaipaatteko joskus, että sitä olisi enemmän tai kenties lähempänä? Tämmöisiä kysymyksiä. Saatte päättää, kumpi vastaa. Viimeksi eilen Musturin vanhojen metsien suojelualueella Juupajoella. Minkälainen metsä se oli, kuinka iso? Sehän on hieno metsä. Pieni se kyllä on, ehkä joku 30 hehtaaria tai jotakin. Että vähänen rippunen, mutta se on erittäin edustava. Muistaakseni sai toisiksi parhaat pisteet, muistaakseni Etelä-Suomen vanhojen metsien suojeluohjelmakohteiden pisteytyksessä. Että kyllä se on todella hyvälaatuinen kyllä sitten taas. Että siellä on paikalla kaikki ne niin kuin tuon kaltaiselle luonnonmetsälle ominaiset elementit. Tuohon pikku lisäkysymys vielä, kun on aika vaikea käsittää tuommoisia pinta-aloja ja mittoja ja hehtaareja ja muita, niin me ruvettiin Sannin kanssa, kun me etsittiin tämmöistä metsää Pohjois-Karjalassa, niin ruvettiin mittaamaan sitä minuuteissa. Ja kun me kuultiin, että siellä oli aikaisemmin ollut jotain tämmöisiä 60 minuutin metsiä ja ehkäpä vuorokauden mittaisia metsiä vielä 60-luvulla, niin sitten tässä kun me niitä haastateltiin, niin oli vain jäljellä tämmöisiä muutaman minuutin metsiä, ehkä 5 minuutin metsiä. Mutta minkä kokoinen on, Petri, tuo käymäsi metsä minuuteissa, eli kuinka kauan kestää kävellä sen läpi suurin piirtein? Se on tietysti vähän hidas kävellä, kun siellä niin paljon niitä maapuita, mutta eikä kannata liikaa kiiruhtaa, kun voi satuttaa itsensä. Mutta mitä nyt sanoisin, kai se nyt jos oikein rivakasti kulkee, niin varmaan pariskymmenessä minuutissa halki kulkisi. Joo, 20 minuutin metsää. Entäs sulla, Erno? Joo, kiitos kysymyksestä. Mä en valitettavasti voi paljastaa sitä tarkkaan, koska se on mun mustikkapaikka. Mutta mä sen verta voin vinkata, että mä asun Järvenpäässä ja se on aika lähellä sitä Järvenpään kaupunkia. Se on pikkasen siitä niin Järvenpään keskustasta itäänpäin. Ja mä oon viimeksi käynyt siellä, kun mä kävin poimimassa mustikoita. Mutta siellä on tosiaan paljon kaatuneita puita ja siellä on sellainen noin 7 kilometrin reitti sillä alueella. Se on tämmöinen yksityinen, se on tämmöinen suojelualue. Millä tavalla määrittelette luonnonmetsän, esimerkiksi sinä? No kyllä siellä on aika paljon niitä luontaisesti kaatuneita puita. Että ne kyllä aina, mitkä siellä kaatuu, niin siellä on tämmöinen merkitty reitti, niin ne kyllä sitten siltä reitiltä aina siivotaan pois, että siellä on vähän yksinkertaisempaa kulkea. Et muut pääsee sitten, jos on vähän heikosti pystyy liikkumaan, niin sitten pystyy ihmiset siellä. Mutta siellä on paljon tämmöistä kaatunutta vanhaa puustoa. Miten sä, Petri, määrittelet luonnonmetsä? No oikeastaan sillä luonnon tilaisuudella, niin sillä on tavallaan kolme eri ulottuvuutta. On niin kuin tavallaan se rakenne, se on niin kuin puuston rakenne, mitä me nyt yleensä ensimmäisenä havainnoidaan. Eli siellä on yleensä paljon kuolleita puita pystyssä maassa, eri puulajia ja eri lahmisasteissa sitten on vanhoja puita, se on hyvin tyypillistä. Lähes kaikissa luonnonmetsissä on niin kuin vanhoja puita, esimerkiksi kilpikarsia, mäntyjä, palokorosia, mäntyjä mahdollisesti. Sitten siellä on tämmöistä rakenteellista vaihtelua, eli paitsi että on puulajeja, niin sitten on monen kokoisia puita ja tilajakauma on hyvin tällainen ryhmittäinen tai satunnainen. Ja että se on sitä rakennepuolta, mutta sitten toinen asia on sitten se lajiston luonnontilaisuus, eli tavallaan niin kuin, onko siellä paikalla koko se lajikirjo, joka tuollaisessa metsässä niin kuin on alun perin Suomessa elänyt, niin kuin, tai sanotaan nyt niin kuin ennen tämmöistä teollista metsätalouden aikaa, niin se on sitten toinen ulottuvuus, että onko se kaikki lajit siellä jäljellä, koska jos se alue on esimerkiksi liian pieni, niin sieltä on voinut jotain lajeja hävitä sen takia,
tai että populaatio koko on, niin että ensinnäkin se ei tarjoa ollenkaan elinpiiriä esimerkiksi jollekin lintulajille, jonka elinpiiri on kuitenkin voi olla kymmeniä hehtaareja tai enemmänkin. Että se voi olla niin pieni, ettei se tarjoa elinympäristöä tällaisella. Tai sitten jotenkin lajien populaatiot on niin vähäisiä, pieniä, että ne on niin jostain satunnaisista syystä sitten hävinnyt sieltä. Et esimerkiksi näin, kaikkialla ei ole sitten kuitenkaan välttämättä, vaikka rakenne olisi aika luonnontilaisen näköinen, niin sitten siellä lajistosta siellä puuttuu lajeja, ikään kuin ne on hävinnyt sieltä. No sitten kolmas ja kaikkein vaikeimmin nähtävä semmoinen niin kuin luonnontilaisuuden ulottuvuus on tämä prosessia, ekologisten prosessien luonnontilaisuus, että onko esimerkiksi me käytössä kaikissa metsissä on myös luonnonsuojelualalla palodynamiikka on muuttunut, laidunnusdynamiikka on muuttunut, koska hirvikanta on moninkertainen siihen verrattuna, että meillä olisi niin kuin luonnontilaisia tällaisia niin kuin vanhojen metsien vallitsemia metsämaisemia, niin siellä olisi paljon vähemmän hirviä kuin meillä on nyt. Eli voi olla tällaiset asiat muuttunut myös. Se on sellaista näkymätöntä luonnontilan muuttumista, joka on niin kuin kaikkein vaikeimmin suoraan havainnoitavissa, mutta se vaikuttaa kuitenkin kaikki sekä tähän rakenteeseen että lajistoon myös. Että tässä on niin kuin nämä kolme ulottuvuutta. Rakenne, lajisto ja prosessit. Ihan vaan siis sanokaa, että kyllä tai ei, mutta että kun meillä on nyt tällä hetkellä noin 5-6% ehkä luonnon metsää, luonnontilaisin kaltaista metsää Suomessa, niin onko se riittävästi ja pitäisikö sitä saada vai pitäisikö sitä saada lisää? Kyllä vai ei? Kyllä. Kyllä. Hyvä. Pitäisi saada lisää. Hyvä. Nyt mietitään, miten sitä saadaan lisää. Okei, mä vielä jatkan tässä. Sitten päästän Sannin jatkamaan vähän metsäpolitiikasta enemmän, mutta tämmöinen ehkä mielenkiintoinen juttu, että Suomessa on tuosta 40-luvulta asti harjoitettu aika voimakasta tällaista niin kuin kampanjointia niin, että suomalaiset tätä nykyään näkee metsän lähinnä puina. Ja se, että metsä on myöskin monimuotoinen ekosysteemi, niin se on aika tällainen niin kuin tuore näkemys näin laajassa mittakaavassa. Ja me ollaan myös opittu siihen, että luonnontilaisuus me ollaan opittu yhdistämään vajaatuottoisuuteen. Ja aina kun puiden kasvu rupeaa hidastumaan, niin siinä jo nähdään, että miljoonat mätänee pystyyn, jollei niitä oteta hyötykäyttöön. Ja aika usein ajatellaan myös niin, että meillä ei ole varaa jättää luontoa olemaan silleen. Ja 60- ja 70-luvulla metsät tämmöisen teholinjan keulakuva oli Kullervo Kuusela, joka toivoi, että me päästäisiin irti luonnon jalkapuusta. Eli että meidän ei tarvitsisi ottaa luonnon reunaehtoja huomioon, vaan voitaisiin niin kuin kasvattaa niitä puita siellä ja ottaa kaikki irti, mitä saadaan. Ja tällaista metsätalouttahan meillä on harjoitettu melko pitkään. Että luontoa ei ole juurikaan otettu huomioon. Mutta voiko luonnon jalkapuusta päästä irti oikeasti? Ilman, että siitä kärsitään myös me ihmiset. Mitä mieltä olette? No, isossa kuvassa ei. Erno. Oli hyvä johdantopuheenvuoro siihen metsien käytön historiaan. Ja tietysti se alkaa aika paljon pidemmältä aikaa taaksepäin kuin siitä 40. Toki se alkaa, mutta silloin alkaa tämä tehometsätalouden tämmöinen voimakas kampanjointi. Mielipiteen muokkaus. Toki se alkoi jo ehkä 20-luvulla. Niin, ja ensimmäinen metsälaki on säädetty jo 1870-luvulla, ja perusperiaate on siinä, että metsää älköä hävitettekö. Kyllähän historiassa jälkikäteen voidaan todeta, että siellä on tehty niinku selkeitä virheitä. On esimerkiksi ojitettu liian karuja soita ja näin poispäin, ja nyt niitä sitten yritetään ennallistaa. Sillä on iso merkitys ollut metsille kaikille suomalaisille ja Suomelle niin kautta historiaa, ja mä uskon, että se on sitä myös tulevaisuudessa. Ja nämä tärkeät ulottuvuudet, mitä liittyy siihen metsäluonnon monimuotoisuuteen ja sitten näihin muihin tavoitteisiin, niin pyritään ja pystytään yhteensovittamaan.
Onko mä mietin tätä luontokatoa, niin meillähän on ollut hirveän voimakas tämmöinen valtiollinen ohjaus. Sä oot nyt siellä ohjaksissa itse henkilökohtaisesti. Ja valta metsänomistajilta siirtyy jossain vaiheessa aika vahvasti metsänhoitajakunnan käsiin. Oli pakko avohakata, jos halusi metsästä jotain ottaa. Ja vasta sitten 2014 tämä muuttui tämä tilanne, eli että metsistä voidaan myös puita poimia. Kaksi kysymystä tulee mieleen. Pitäisikö valtion ottaa tämän uuden tiedon valossa, kun me tiedetään luontokato ja ilmastonmuutos, niin ottaa yhtä voimakkaasti ohjat käsiin ja alkaa ohjata tilannetta siihen, että tämä metsä nähtäisi toisin. Me nähtäisi se ekosysteeminä, eikä tällaisena puutuotantoalana, ja alkaa sijoittaa, ennallistaa ja tätä tilannetta. Vai mennäänkö edelleen ihan samalla retoriikalla, että kaikki irti metsästä? Niin, ei sieltä tälläkään hetkellä, eikä sieltä 2000-luvulta, en muista koskaan viimeisen kerran metsästä otettu kaikki irti, mitä sieltä olisi niin kuin saatavilla. Että ehkä 50-luvulla, 60-luvulla on tainnut viimeksi olla poistuma ja kasvu samansuuruisia kuin tällä hetkellä. Se, että niin kuin se peruslinjaus, mitä metsälainsäädännössä 2010-luvulla tehtiin, eli lisättiin sitä metsänomistajien valinnanvapautta. Ja tosiaan viitattiin ja kommentoitiin sitä mun lukua tästä metsänomistajien lukumäärästä, niin mä näen kyllä, riippumatta siitä, että onko se puoli hehtaaria tai jotain muuta se metsänomistajan metsänomistus, niin ne on kaikki yhtä tärkeitä. Ja se, että metsänomistajalla on se valinnanvapaus siihen metsätalouden harjoittamiseen, niin se on aika tärkeä periaate. Ja se, että jos sitä vaikkapa ruvettaisiin niin kuin, kiristämään sitä metsänomistajan valinnanvapautta siellä metsälainsäädännössä. Mä näen henkilökohtaisesti tosiaan niin se, että niitä, vaikkapa niitä metsänkäsittelymenetelmien valinnanvapautta lisättiin, niin oikeasuuntaisena toimenpiteenä, jos me ruvettaisiin peruuttaa sitä syystä tai toisesta taaksepäin, niin se on todella tarkan harkinnan paikka. Et meillä on nyt muutaman vuoden ajalta on kokemusta jatkuvasta kasvatuksesta ja erittäin oikeaan suuntaan menee. Ja mä uskon, että niin. Mut tosiaan nyt on sitten sen niin kuin metsälainsäädännön viimeisen päivityksen jälkeen niin on tullut sitten esimerkiksi nämä ilmastoasiat ihan eri tavalla pinnalle, niin saattaa olla, että ne sitten jossain vaiheessa joudutaan myös siinä lainsäädännön puolella niin ottaan huomioon. Että aika kova, aika paljon oli julkisuudessa keskustelua, kun keväällä julkaistiin tiedot, että metsien kasvu on hiipunut. Et siitä kuitenkin kannettiin huolta myös, että mistä syystä yhtäkkiä metsien kasvu onkin ruvennut hiipumaan. Ja nähdään, että maankäyttösektori sitten nämä päästöasiat ja näin poispäin, niin oli hyvin paljon julkisessa keskustelussa. Onko Petri sulla, haluatko kommentoida? No joo, kyllä mä tämän asetelman näen sillä vähän ongelmallisen, että kun ajatellaan tätä luontokato vesistöongelmat, niin kun nämä on aika pitkälti synnytetty kuitenkin niin kuin valtiovallan voimakkaalla tuella. Siis meillä on todella isot panostukset pantu tähän metsänparannustoimintaan niin kuin 60-, 70-, 80-luvulla edelleenkin itse asiassa, mutta eri painotuksin kylläkään, mutta kyllä mä näen sen niin kuin ongelmallisen, että niin kuin valtiovallan voimakkailla panostuksilla on saatu nämä isot ongelmat aikaan, ja nyt sitten niin kuin, vähän niin kuin jätetään, että laissez faire, ei tämä nyt sit koske meitä enää, että metsäomistajat valitsee ja tekee mitä haluaa. Et kyllä mun mielestä tässä nyt valtiovallakin täytyy ottaa vastuu näistä ongelmista, että täytyy muistaa, että tähän on pantu niin kuin miljardeja näiden ongelmien niin kuin aikaansaamisiin. Aikanaan jopa Maailmanpankilta otettiin lainaa, että saatiin nämä hoitusprojektit vietyä läpi. Ja nyt sitten, niin kuin jos ajatellaan, että nyt sitten
Ja silloin kyllä myös metsäomistajia ihan niin kuin pakotettiin lainsäädännöllä tietynlaiseen metsähoitoon, jonka seurauksena sitten nämä ongelmat on syntynyt, esimerkiksi nämä luontokato-ongelmat. Ei minusta nyt ole oikein niin kuin reilua sitten se, että nyt tämä pallo heitetäänkin sitten niin kuin metsäomistajille, että no, suojelkaa jos huvittaa ja hakatkaa jos huvittaa, mutta ei tämä nyt niin kuin, musta valtiovallan pitäisi olla tässä myös niin kuin oma ottaa tästä niin kuin isompi vastuu. Itse olen sitä mieltä. Tästä on, asioiden korjaamisesta. Joo, ja sitten tämä on mun mielestä hirveän mielenkiintoinen kysymys, että kuka niin kuin päättää loppujen lopuksi. Että mä, niin kuin Ritu sanoi, että me ollaan 90-luvun alusta tehty näitä erilaisia metsäprokkiksia, ja sitä kautta tulee niin kuin seurattua tätä metsäkeskustelua erilaisilla foorumeilla, metsäalan lehdistöä, tutkimuksia. Ja musta tuntuu, että viime aikoina niin kuin tämä keskustelu on kiihtynyt jotenkin silleen järjettömällä tavalla, koska on niin kuin ihan selkeästi monet tutkimustulokset tuo esille sen, että tämä nykyiset metsänhoitomenetelmät tuhoaa luontoa eikä ole ilmaston kannalta järkeviä. Ja musta tuntuu, että metsäalan niin kuin lehdistössä, metsälehdissä, Maaseudun Tulevaisuudessa ja muussa niin kuin käydään sellaista hirveätä kiihkoa tätä uutta niin kuin sitä vastaan, että jonkinlainen muutos pitäisi tehdä. Välillä tuntuu, niin kuin, että miten... Et välillä tuntuu, että se kiihko, mikä tässä metsäalan lehdistössä, jonka voisi olettaa olevan suhteellisen neutraali, niin se kiihko on myös siinä päätöksenteossa semmoisessa hirveässä jarruttavassa energiassa, joka ei halua ottaa tätä uutta tutkimustietoa vastaan. Ja yksi kansanedustaja sanoi mulle, että eduskunnassa on hirveän vaikea puhua monimuotoisuudesta, koska monikaan kansanedustaja ei tiedä yhtään, mitä se tarkoittaa. Sori, tästä tulee pitkä alustuskysymykseen, mutta mä mietin paljonkin sitten sitä, että kuinka iso päätäntävalta on niin kuin esimerkiksi ministerillä siinä, että miten Suomen metsiä hoidetaan, että kun ministereitähän kierretään paikasta toiseen. Että eihän ne välttämättä ole niin kuin niitä sen alan spesifejä asiantuntijoita, mikä on hirveän hyvin tullut esille viime aikoina. Maa- ja metsätalousministerit päästää suustaan aika kummallisia lausuntoja. Että esimerkiksi silloin, kun tuli esille tämä, että metsäluonnon monimuotoisuus hupenee, niin ministeri Leppä sanoi, että monimuotoisuus ei katoa, se vain muuttaa muotoaan, joka on ihan pimeätä. Ja sitten esimerkiksi nyt kun tuli esille just tämä, että tämä maankäyttösektorin hiilinielot on kääntynyt negatiiviseksi, ja yhtenä syynä ihan selkeästi Luonnonvarakeskus piti syynä sitä, että meillä on ollut ennätyshakkuita, niin sitten ministeri Kurvinen toteaa, että hakkuumääriä voidaan ehdottomasti kasvattaa. Et ihan kun se olisi yhtään seurannut tutkimuksia eikä keskustelua, niin tästä seuraa nyt sitten tämmöinen kysymys, että kuka tavallaan ohjeistaa näitä ministereitä, mistä ne saa sen tiedon, miten tämä, minkälaisia asioita käydään niin kuin tässä päätöksenteossa esille, jos ministeri pystyy päästämään tämmöisiä sammakoita suustaan? Hyviä kysymyksiä, kiitos paljon. Mä palaisin oikeastaan tähän niin kuin metsänomistajan päätäntävaltaan. Et kuinka moni täällä yleisössä on henkilökohtaisesti metsänomistaja? Voi myös. Sitten, kuinka monta teitä on pakotettu tekemään siellä metsässä jotakin tai olla tekemättä? Kuinka monta on pakotettu? Ei, anteeksi, mä haluan hei heti puuttua tähän pakkoasiaan. Että kun mä puhuin tuosta, siellä joku... Käydään läpi myöhemmin nämä keskustelut, että tämä pakottaminen on mun mielestä sillain, niin kuin nykyäänhän metsälaki antaa suojan, mutta tämä, että mistä se tieto tulee, se on olennaisinta. Ja jos sä seuraat, mulle tulee Metsälehti, mulle tulee Maaseudun Tulevaisuus, mulle tulee hirveä määrä niin kuin erilaisia Metsä, Stora Enson ja kaikkien tämmöisiä julkaisuja koko ajan, mulle tulee tämmöisiä läpyskyjä, että haluatko myydä metsääsi, puhelinsoittoja. Okei, mulla on valinnan vapaus, mutta jos mä en satu olemaan tämmöinen niin kuin himotaiteilija Sanni Seppo, jota kiinnostaa niin kuin metsät monelta tavalta, niin sitten mä voisin ajatella, että nyt on se oikea aika myydä, nyt on pakko myydä, muuten se mun metsä mä tänne pystyn. Se niin kuin tavallaan se valinta ja sitten tämä mieletön propaganda ja informaatio, niin ne ei niin kuin jotenkin... Ei voida ihan puhua valinnanvapaudesta mun mielestä. Sori vaan. Ja myös sekin, mäkin metsänomistajana olen saanut tarjouksen metsistäni, että tullaan ja hakataan ja saat siitä näin paljon rahaa. Mutta en mä ole yhtään tarjosta saanut siltä seudulta, että olisiko sulla metsoon sopivaa metsää. Että niin kuin ne vaihtoehdot on aika vähissä, mitä tarjotaan. Ja edelleen, kuka ohjeistaa ministereitä? Se mua kiinnostaa. Mistä ne saa tämän tiedon?
miten ne voi tietää niin kuin tästä uusimmasta tutkimustuloksesta? Tai sanotaan nyt eduskunta, joka tekee vaikka niin kuin tämmöisiä päätöksiä hakkuutavoitteista, tulostavoitteista Metsähallitukselle. Kuka niitä ohjeistaa? Mistä ne tietää? Jos ne lukee vaan niin kuin Metsälehteä ja Maaseudun tulevaisuutta niin kuin minäkin, niin nehän on ihan kuutamolla. Niin, Metsähallitukselle, jos aloitetaan siitä, niin sillä asetetaan tavoitteet hallituskausittain. Eli siellä on nämä omistajapoliittiset linjaukset, jotka hallitus sitten yhdessä määrittelee. Eli neljän vuoden välein määrittää ne tavoitteet Metsähallitukselle. Sitten niin ministeriöt tietysti siinä valmistelussa niin hyödynnetään virkakuntaa. Mutta on sitten toisaalta niin sitten ihmisethän voi saada sitä tietoa mistä tahansa, niin kuin mekin saadaan metsäasioista eri lähteistä tietoa. Että siellä on, ne tiedonlähteet voi olla hyvin moninaisia. Että vielä tähän hiilinieluasiaan. Tänä vuonna oli isot lööpit, mutta muistaako, mitä hiilinieluille tapahtui vastaavassa kasvihuonekaasuennakkotiedossa niin vuonna 2021? En muista. Se kasvoi kutakuinkin enemmän kuin se tänä vuonna laski. Eli tosiaan, kun siellä on markkinahakkuut vaihtelee vuosittain hyvin runsaasti, ja sehän riippuu sitten näistä kansainvälisistä suhdanteista, eli miten paljon sitä sahatavaraa ja paperia ja kartonkia ja sellua kysytään, niin siinä on isoja vaihteluja vuosien välillä siinä markkinahakkuussa, joka sitä kasvihuonekaasuinventaariotakin aika merkittävästi vaihtelua selittää. Petri. Joo, en sinänsä vastusta metsänomistajien valinnanvapautta, mutta täytyy muistaa, että vapaus ja vastuu kulkee aina käsi kädessä ja tavallaan se mikä on valtiovallan tehtävä on mun mielestä asettaa ne rajat, että mikä on hyväksyttävää toimintaa. Ja se on nyt jäänyt kyllä aika heikolle, vaan sanon, metsälakiuudistuksessa esimerkiksi. Et minusta on aivan selvä. Mielestäni jos tämä luontotyyppien suojelukysymys, niin aivan, mä pidän metsälakiuudistusta täysin epäonnistuneena siinä yhteydessä, että se pitäisi välittömästi uudistaa ja paljon laajemmalla luontotyyppilistalla kuin mitä sen tällä hetkellä on, niin asettaa ne rajat, että määritellään ne, että minkälaiset metsät on luontoarvoltaan niin korkeita, että niitä ei saa hakata. Tämä on yksi semmoinen, mikä on valtiovallan tehtävä, ja valtiovallat on nyt laiminlyönyt tämän tehtävänsä. Se on antanut kyllä hirveästi vapauksia, mutta se ei ole määritellyt niitä rajoja, joiden puitteissa tämä vapaus pitäisi toteutua, jotta jonkinlaiseen ekologiseen kestävyyteen olisi mahdollisuudet. Tämä on mielestäni yksi suurimpia puutteita. Sitten tuosta hiilinielusta vielä semmoinen juttu, siis toi. Onko tämä nyt, se on Suomen ympäristökeskuksen tutkija Sampo Soimakallio on sanonut, että ilman ympäristönmuutoksen vaikutusta Suomen metsissä ei olisi nettonielua lainkaan. Eli se, kun me hakataan niin helvetisti, nettonielu tulee siitä, että ilmastonmuutos on kiihdyttänyt sitä kasvua. Ja sitten kun tulee se tavalla, että se on niin kuin tietyllä tavalla semmoinen ilmainen bonus, ja sitten kun tulee se tilanne, että meidän metsät ei enää kestä tätä lämpenemistä, niin sitten me menetetään tämä ylimääräinen bonus. Minusta se on aika vakava asia, jos me nyt ajatellaan tätä ilmastonmuutosta ja metsien hiilunielua. Metsien terveys on tietysti äärimmäisen tärkeä asia tässä ilmastonmuutokseen sopeutumisessa. Ja sitä tietysti niin ministeriössäkin tarkasti seurataan, että vältyttäisiin esimerkiksi vastaavan kaltaisilta laajoilta massiivisilta hyönteistuhoilta, mitä on Keski-Euroopassa viime vuosina ja myös Ruotsissa nähty. Vielä tähän metsälaki-asiaan on kyllä pakko kommentoida, että siinä niin kuin viime kierroksella, Petrikin se varmaan muistaa, niin siinähän oli niin kuin se iso niin kuin tavoite oli niiden metsänomistajien valinnanvapauden lisääminen. Mä oon samaa mieltä sun kanssa siitä, että niinku vastuu ja vapaus kulkee ehdottomasti käsi kädessä, mutta tosiaan silloin viime kerralla niin haluttiin niitä metsänomistajien metsänkäsittelymahdollisuuksia niin vapauttaa. Niillä on ollut myös vaikutuksia, että
tietenkin se, että se jatkuva kasvatus tuli ikään kuin hyväksytyksi, sillä annettiin niin kuin suositukset ja järkevät lakirajat, niin se oli niin kuin hyvä asia. Mutta toisaalta se on johtanut muun muassa siihen, että kiertoajat, niin kuin uudistusajat on lyhentynyt Etelä-Suomessa 10 vuotta, Pohjois-Suomessa 25 vuotta. Ja tämmöisillä asioilla on myös niin kuin tosi suuret ulkoisvaikutukset. Jos jossain kiertoaika lyhenee 25%, se tarkoittaa, että meillä on 25% enemmän aukkoja, taimikoita ja vesistöhuuhtoumia ja vastaavasti vähemmän pinta-alaa sellaisille lajeille, jotka sitten vaatisivat tämmöistä varttuneempaa metsää. Että näillä on myös sellaisia ulkoisvaikutuksia näillä vapauttamisilla, mitä mielestäni ei ole riittävästi analysoitu. Ja silloin kun niitä syntyy, niin kuin tässä tapauksessa syntyy, niin täytyy myös täytyy tulla myös keinoja ikään kuin kompensoida niitä haittoja. Vastaava määrä pitää tehostua sitten, niin kuin mä haluan nähdä nyt sitten vastaavat parannukset niin kuin vesien suojelussa, metsien suojelussa, arvokkaiden luontokohteiden jättämisessä, säästöpuitten jättämisessä, kaikissa näissä täytyisi niin kuin vastaavalta vähintään yhtä suuret nousut niin kuin tapahtuu ja todellisuudessa niin kuin huomattavasti suuremmat. Joo, siihen palataan varmaan myöhemmin keskustelussa sitten näihin metsotoimenpiteisiin ja joo. Sitten myös näihin niin kuin ennallistamistoimiin, mitä toi Helmi-ohjelma mahdollistaa, mikä tuossa muutama vuosi, parisen vuotta sitten laadittiin ja toimeenpano on meneillään. Tuohon hiilinieluasiaan on semmoinen näkökulma, että tosiaan niin noin 2/3 siitä metsien kasvun niin kuin lisääntymisestä selittää metsähoito, ja sitten 1/3 tulee sieltä niin kuin ilmastonmuutoksen kautta, eli käytännössä kun on lämpötilat noussut ja hiilidioksidipitoisuudet kasvanut, niin se tietysti heijastuu sitten sinne metsien kasvuun. Ja tuossa niin oli puhetta, että mistä ministeri sitten saa sitä tietoa, ja tutkimustietoonkin viitattiin, ja pidän itse sitä äärimmäisen tärkeänä, ja tähän niin kuin metsälaki-keskusteluun ja metsän käsittelymenetelmäkeskusteluun, niin ja myös liittyy Metsähallitukseen aika isosti, niin eduskunnassa käsiteltiin hetki sitten sitä kansalaisaloitetta jatkuvan kasvatuksen lisäämisestä Metsähallituksen mailla, ja siihen asetettiin kunnianhimoiset tavoitteet, ja siinä yhteydessä Metsähallitus myös päätti perustaa 3 tämmöistä 5000 hehtaarin yhtenäistä jatkuvan kasvatuksen koealuetta, siis noin pari vuotta sitten, ja eteläisin niistä, joka sijaitsee tuossa Rautavaaran kunnassa, niin nyt se näyttää siltä, että se jatkuvan kasvatuksen koealue joudutaan lopettamaan, eli se on harmillinen juttu, mutta siinä on tilanne se, että se tullaan todennäköisesti siirtämään siihen Tiilikkojärven kansallispuistolaajennukseen, ja se joudutaan se koala-toiminta sitten lopettaa. Pidän sitä erittäin harmillisena, että me ei saada, kuitenkin on tärkeää, että me saataisiin sitä myös niistä pitkäaikaista seurantatietoa siitä jatkuvan kasvatuksen vaikutuksista. Mulla on tässä tämmöinen möhkäle. Mulla on tämmöinen näin, joka liittyy nyt tähän asiaan. Veik, arvatkaapas, minkä ikäinen. Se on hyvin tarkkaan tänään laskettu, mutta veikatkaa. 200. Se on 220 vuotta. No ei ole ihan niin vanha. Se on toi liike tuosta kohdasta, mistä se on napattu, niin se on 151 vuotta vanha. Vähän nuorempi, vähän paremmin. Tämä on silloin, kun Suomeen tuli ensimmäinen metsälaki. Mitä? Silloin tuli Suomeen, tai niihin aikoihin tuli ensimmäinen metsälaki. Okei, no mutta tuohon aikaan myös esimerkiksi 7 veljestä kirja julkaistiin silloin, kun toi kohta tuossa puussa on ollut kasvussa, ja esimerkiksi Paasikivi syntyi. Mitäs muuta? Suomeen tuli tämmöinen koululaki, ilmainen koulu kaikille. Mutta tämä palanen on tuolta Karttimon joelta, Suomussalmelta, jatkuvan kasvatuksen koealan hakkuista. Nämä hakkuuthan sitten pysäytettiin, koska sinne meni ihmisiä pysäyttämään hakkuun, koska
ihmiset oli sitä mieltä, että minkä takia jatkuvaa kasvatusta tutkitaan luonnonmetsässä. Minkä takia sieltä pitää kaataa tämmöisiä 150-vuotiaita puita, jotta me voidaan tietää, toimiiko jatkuva kasvatus vai ei. Mikäs tämmöisen puun? Nythän oli hirvittävän mielenkiintoinen artikkeli Tiedelehdessä siitä, että miten tämmöisten vanhojen puiden geenivaranto on esimerkiksi erittäin tärkeää, koska tämä silloin aikanaan Seitsemän veljeksen julkaisun jälkeen, niin silloin on ollut hirveän monenlaisia erilaisia ilmastoja ja se on selvinnyt kaikista niistä. Se on selvinnyt vaikka mistä, paitsi siitä Metsähallituksen ja Luonnonvarakeskuksen jatkuvan kasvatuksen kokeesta. Mutta tämän geenivaranto olisi ollut hirveän tärkeä nyt, kun tulee ilmastonmuutos, muuttaa näitä olosuhteita, niin tällä olisi niin kuin paljon sellaista tietoa. Joo, tämähän ei ole vielä vanha puu, tämä on semmoinen niin kuin täysikasvuinen, oikeastaan ehkä keski-ikäinen puu, mutta ei se ollenkaan vanha vielä ole. Että oikeastaan tässä vaiheessa sillä alkaa vasta kehittyä sellaisia vanhan puun piirteitä, että tuosta 150 eteenpäin, että rupeaa latva pyöristyä pikkuhiljaa. Pikkuhiljaa sellaista hyvin alustavaa kilpikaadan muodostusta, mutta tämän kokoinen puu suurin piirtein, tämä oli niin kuin hakkuukypsä tukkipuu 1850-luvulla. Se oli niin kuin suurin piirtein tämmöinen, noin 150-vuotias ja läpimittaa 35 senttiä suurin piirtein rinnakorvi. Tässä on vähän enemmän. Tämä on vähän järeämpi puu kyllä. Mutta suurin piirtein tämmöinen oli siis tämän ikäinen ja oli niin kuin minimi. Ja läpimitta 35, eli kuution puu, niin se oli sellainen minimikokoinen tukkipuu 150 vuotta sitten. Onko tällaisia helppo löytää Suomesta tänä päivänä? No ei ole kyllä. Että onko näitä järkeä kaataa sitten niin kuin tutkimusmielessä? No ei ole kyllä. Niin, se tietysti se perusperiaate, että tarvitaanko me sitä tutkimustietoa siitä jatkuvasta kasvatuksesta ja pitkäaikaisia koealaseurantoja. Niin paljon noita avohakkuita tutkittiin, kun ne otettiin käyttöön tai soideohituksiin? Mikä se oli, mä en muista. Siis silloin, kun avohakkuut otettiin käyttöön vai? Niin. Kuin hyvin niitä tutkittiin eri puolilla Suomea, niin kuin tavallaan, että kanteeko? Niin, tämä siis, jos me siitä, mä olen täsmälleen samaa mieltä, että niin, se on hieno, mutta se, että tarviiko sitä jatkuvaa kasvatusta tai mitä tahansa niin kuin metsän kasvatusta seurata pitkäjänteisesti, niin mun mielestä se on niin kuin tärkeää, koska ne tapahtuu ne muutokset siellä valtavan hitaasti, niin pitää seurata sitä. Mutta täytyykö sitä luonnonmetsässä tutkia? Tämä oli esimerkiksi sellainen alue, jossa tämmöiset, varmaan olet kuullut tämmöisestä luonnonmetsätyöryhmästä, joka kartoittaa valtionmailla arvokkaita kohteita. Huomaa joka päivä niistä, se huomaa Twitterissä. Hienoa. He esimerkiksi tältä alueelta löysi tosi paljon vaarantuneita ja harvinaisia ja uhanalaisia lajeja, kun taas sitten Metsähallitus ja Luke ei ollut tutkinut ollenkaan sitä ennen kuin ne aloitti tämän koealan. Sitten tämä on pidempi prosessi, mutta siis käytännössä sitten, kun mäkin olin yhteydessä näihin hakkuun suorittajiin, niin siinä ei tavallaan kiinnostuksen kohteena ei ollut se, että miten esimerkiksi lajit selviytyy jatkuvan kasvatuksen hakkuissa, vaan kiinnostus oli ehkä siinä, että miten puut uusiutuu. Mutta että minkä takia sitä ei esimerkiksi tutkita suometsissä tai talousmetsissä tai jossain semmoisissa, missä se olisi hirveän tärkeää ottaa käyttöön, että minkä takia luonnonmetsissä? Nimenomaan se koeala, mihin mä viittasin tuolla Rautavaaralla, eli tämä Stiilikköjärven kansallispuisto yhteydessä, niin se on nimenomaan talousmetsää, jossa sitä jatkuvaa kasvatusta. Koealat oli perustettu vuoteen 2050 saakka ja nyt ne kahden vuoden jälkeen uhkaa niiden keskeytyminen, että mä pidän sitä erittäin niin kuin harmillisena asiana, että jos siitä halutaan tutkimustietoa, niin se edellyttää, että siellä on pitkäaikaisia pysyviä koealajärjestelyjä luotu, joita voidaan sitten soveltaa myös täällä Etelä-Suomen alueella, esimerkiksi yksityisten metsänomistajien mailla. Mä en tuota kohdetta tunne niin hyvin, mutta siis tämähän on niinku ongelmallista tämä, että kun Suomessahan kaikki metsät, jotka ei ole suojeltu, niin käytännössä on talousmetsiä nimeltänsä. Et just tämä luonnonmetsätyöryhmä, joka on kartoittanut näitä arvokkaita valtion maita, niin on nimenomaan törmännyt tähän, että valtio omistaa hirvittävän paljon arvokkaita metsiä, jotka ovat luonnonmetsiä, jotka kuitenkin Metsähallitus tulkitsee talousmetsiksi ja haluaa niitä hakata
Että se nimenomaan tavallaan tämä, että mitä me kutsutaan talousmetsäksi ja mitä me kutsutaan luonnonmetsäksi, niin on iso ongelma. Niin, no, talousmetsäterminä ei kerro oikeastaan mitään siitä metsän rakenteesta tai käytöhistoriasta, ei oikeastaan mitään edes siihen liittyvistä tavoitteista, kun vapaaseutu ei ole suojeltu millään tavalla. Että siellähän on niin kuin hyvin monenlaisia, iso kori, hyvin monenlaisia metsiä, ja siellä on myös hyvin arvokkaita luonnontilaa lähellä olevia metsiä siinä korissa. Sekaisin sitten ihan täysin käsiteltyjen ja viljeltyjen metsien kanssa. Että se on niin kuin tosi huono termi mun mielestä kuvaamaan ikään kuin sitä moninaisuutta, se on tavallaan ihan puhdas tämmöinen hallinnollinen termi, ei se kerro oikeastaan sitä metsästä mitään varsinaisesti. Minkälainen se on. Ei se oikeastaan kerro siitäkään, minkälaisia tavoitteita siihen liittyy, koska jos kaikki, jotka ei ole suojeltuja metsät, niin jos vaikka metsäomistaja on se omalla päätöksellään päättänyt, että hän ei tähän niin koske, niin sekin on kuitenkin kuin talousmetsä. Vaikka se tavoitteet, mitkä siihen metsään liittyy, jos millään tavalla edes taloudellisia, niin on silti niin kuin me puhutaan talousmetsistä, että mun mielestä meidän pitäisi keksiä vähän parempia termejä. No, metsähallitus ei enää puhu talousmetsistä, ne puhuu monikäyttömetsistä. Joo, mutta sekään ei tarkoita mitään. Metsähallitus on tästä luopunut tämän termin käytöstä, mutta ei se ole sen enempää kerro oikeastaan nyt sitten se joku yksittäisen metsän niin kuin käytön tavoitteista tai historiasta tai rakenteesta. Nimenomaan, mä olin luonnonmetsätyöryhmän kanssa tuolla Keski-Suomessa katselemassa niitä metsiä, niin siellä oli esimerkiksi tämmöinen, joka oli niin kuin, sen nimi oli monimuotoisuuden erityisalue, mutta siihen oli tehty avohakkuuilmoitus. Sitä oli pikkusen vaikea käsittää. Se oli erityisoperaatio. Mutta joka tapauksessa siis tämä niinku valtion rooli on hirveän kummallinen. Se on hirveän vaikea mun mielestä ymmärtää, että onko se niinku tasan tarkkaan silleen, että ympäristöministeriö pyrkii suojelemaan ja tekee hirveän hienoja helmiohjelmia ja muita, ja samanaikaisesti sitten maa- ja metsätalousministeriö, joka hallinnoi näitä talousmetsiä, niin pyrkii mahdollisimman paljon niitä hyödyntämään ja hakkaamaan. Että tämä mun mielestä tämä luonnonmetsätyöryhmä, se on hirveän hienoa, että sä seuraat sitä, ja toivottavasti niin kuin maa- ja metsätalousministeriö, jonka alaisuudessa sitten Metsähallituskin toimii, niin ottaa opiksi sieltä, että täällä on niin kuin, jos seuraa niiden Twitteriä, niin täällä on tämmöisiä niin kuin Kajaanista Otanmäen vanhaa metsää ei enää ole. Tämä on nyt syyskuun alusta. Metsähallitus avohakkasi sen korpineen ja vanhan metsän lajeineen. Kohde kartoitettiin toukokuussa 2020 ja tiedotkin toimitettiin hyvissä ajoin. Kyse on vain täydellisestä piittaamattomuudesta. Tällaisen törmää niin kuin jatkuvasti, ja jos me ajatellaan, että Suomi on sitoutunut tähän EU:n biodiversiteettistrategiaan, jonka perusteella niin kuin kaikki vanhat ja luonnontilaiset metsät pitäisi säästää, niin eikö se olisi niin kuin kaikkein kätsintä aloittaa näistä valtion suojelemattomista arvometsistä, että me saataisiin niin kuin sitä sopimusta täytäntöön? Joo, siellä metsähallituksellahan on aika merkittävä osa siitä valtion metsäomaisuudesta, niin on kokonaan talouskäytön tai monikäytön ulkopuolella, mutta siis talouskäytön ulkopuolella erittäin merkittävä osa. Ja ennen kaikkea tietysti sitten siellä Itä- ja Pohjois-Suomessa, missä ne valtionmaat pääsääntöisesti sijaitsee. Pitää korjata, että sekä Metso- että Helmi-ohjelma on valmisteltu erittäin hyvässä yhteistyössä ympäristöministeriön kanssa. Eli meillä on siinä yhteneväiset tavoitteet. Ja oikeastaan niin toteutuksessa niin isoin pullonkaula on ollut käytettävissä olevat varat. Että aina on saatu pääsääntöisesti vähemmän, mitä ollaan sinne valtion budjettiin esitetty. Että se resurssipula on se isoin asia, että kuinka niitä varsinaisia asioita käytännössä pystytään toteuttamaan. Ja no, Metson osalta näyttää siltä, että ne 2008 vuonna asetetut tavoitteet Metso-ohjelman pinta-aloista niin tullaan kyllä saavuttamaan. Mutta eikö se ole vähän silleen, just on niin kuin resursseissa vielä pulaa, niin vähän sillä tyhmää, että valtio hakkaa niin kuin omia
arvokkaampia metsiään, mitä se sitten yksityiseltä isolla rahalla ostaa, että tavallaan silleen pikkusen epätaloudellista hommaa. Niin, sillä on tietysti sillä niin metsien suojelulla myös siellä valtionmailla on joku hintalappu, että ei se ole, se on niin kuin sama kuin yksityismetsissä, että sillä on aina se joku se vaihtoehto. Ja niin kuin sanoin, niin Metsähallituksella on erittäin iso osa, eli ne ei käytä lähellekään, itse asiassa yksityiset metsänomistajat käyttää niitä hakkuumahdollisuuksia jopa Metsähallitusta tehokkaammin. Et se on niin kuin siinä mielessä ehkä vähän väärä käsitys, että Metsähallitus jotenkin niin kuin erityisen niin kuin tehokkaasti niitä hakkuumahdollisuuksia hyödyntäisi. Että ja toisaalta niin sitten jos ajatellaan näitä niin kuin suojelualueen niin kuin haasteita, niin ehkä ne on kuitenkin täällä Etelä-Suomessa ennen kaikkea, ja sitten täällä Etelä-Suomessa niin metsät on pääsääntöisesti yksityisomistuksessa. Et miten me saadaan siellä niitä monimuotoisuusasioita viety eteenpäin, niin se on semmoinen niin kuin hyvin, hyvin iso ratkaistava haaste. Onko ideoita? Ideoita voi olla paljonkin, mutta jos nyt katsoo vaikkapa niitä kokemuksia, mitä on tuosta Metso-ohjelmasta metsänomistajien keskuudessa, niin enemmän siellä on tarjontaa kuin on kysyntää. Ja se kysyntä riippuu niistä käytettävissä olevista varoista, että kuinka paljon niitä erilaisia kohteita pystytään hankkimaan. Mutta se vastaanotto siellä maanomistajien keskuudessa on kyllä äärimmäisen myönteinen. Se on tietysti ilahduttavaa. Haluatko Petri kommentoida tätä? Niin, no tietysti valtion metsät on sillä erilaisia, että niiden ostamiseen ei tarvitse käyttää budjettivaroja. Että totta kai se on sitten pois sitten jostain hakkuutuloista ja hakkuumahdollisuuksista, että sitä kautta se tietysti tulee se taloudellinen kustannus, mutta se, ei niin kuin, se erohan siinä on. Ja mielestäni nyt, no, itse olen sitä mieltä, että se asia, mikä tässä asiassa nyt ensimmäiseksi pitäisi tehdä, kaikkein ensimmäiseksi, on nyt nimenomaan määritellä niin kuin kriteerit näille luonnontilaisille tai luonnontilaisen kaltaisille ja vanhoille metsille ja kartoittaa ne systemaattisesti valtion metsistä ja suojella ne kaikki. Se on se, mikä pitäisi tehdä niin kuin ensimmäiseksi. Ja sitten toiseksi sama homma yksityismaille. Sama homma. Niin, kriteerien määrittelytyöhän on parhaillaan meneillään. Se on menossa. Se on menossa ja siinä vaiheessa, kun kriteerit on olemassa, niin ne pystyy Metsähallitus täsmälleen samalla hetkellä. Mutta eikö kannattaisi ennen kuin ne kriteerit on määritelty, että jos esimerkiksi tuommoinen 151-vuotias puu vetäisi nurin ja sitten todettiin, että ai hitsiläinen, nämä kriteerit tulikin nyt niin, että tuommoisia ei pitäisi kaataa, niin sitten me odotetaan 151 vuotta, että me saadaan seuraava. Itse huolestuttaa tässä kriteerien määrittelyssä se, että kuinka paljon siitä tulee niin kuin poliittinen prosessi. Minusta se pitää tehdä niin kuin asiantuntijatyönä. Että meillä on loistava luonnonmetsätutkimusta Suomessa asiantuntemusta, jonka pohjalta me kyllä pystytään järkevästi niin kuin järkevät ja myös niin kuin semmoiset realistiset kriteerit määrittelemään. Tässäkin on jo siis jo sellaiset metsät, joita ei ole koskaan avohakattu, ja joissa on tällaisia puita, joilla on niin kuin 150 vuoden etumatka. Tämä on jo kehittymässä vanhaksi puuksi. Niin ei tämmöisiä nyt kyllä kannata hakata ennen kuin ollaan nämä päätökset ja kartoitukset tehty. Niin mun mielestä niin kuin sen kaltaisiin voisi heti lyödä niin kuin moratorion päälle, että näihin ei kosketa niin kauan kuin ennen kuin tämä prosessi on niin kuin käyty läpi. Koska Metsähallituksella on kyllä paljon nuorempaa kasvatusmetsää. Sitä on ihan valtavasti, valtavia pinta-aloja, harvennettavia metsiä, joista kyllä puuta irtoaa. Mutta se on se, mikä nyt pitäisi tehdä niin kuin musta ihan välittömästi. Heti. Mieluiten huomenna. No niin, hei, jatketaan. Mennään kohta tuohon kohti kansallista metsästrategiaa, mutta mä kommentoin ihan muutama asia tuossa. Aikaisemmin, kun tuli puhetta tästä, niin kuin sanoit, että yksityismetsillä on nyt se vapaus ja vastuu siitä tästä meidän luonnosta. Ja Petri sanoi, että valtion pitäisi ottaa niin kuin vähän niitä ohjaksia. Mä heitän tähän vielä semmoisen
että meillähän on Suomessa yli 5 miljoonaa ihmistä, jotka on riippuvaisia tästä biodiversiteetistä, luonnon monimuotoisuudesta, hiilen sidonnasta, metsien kaikesta siitä, mitä se tuottaa, mutta jotka ei omista metsää, eikä ehkä ole mitenkään, eivät ole myöskään metsäteollisuudessa palkansaajina tai saa siitä niin kuin muita etuja kuin verotuloja ja muita. Niin ehkä tässä sitten kuka tämän suuren yleisön ja kaikkien näiden ihmisten asioita sitten puolustaa, jollei valtio. Ei yksityiset ihmiset voi mennä tuonne niin kuin yksityisten metsänomistajien kimppuun ja vaatia niitä niin kuin huolehtimaan tästä, että meidän tämä monimuotoinen luonto täällä meillä säilyy. Mutta jos mennään sitten tähän kansalliseen metsästrategiaan, joka tosiaan tänä vuonna on valmistumassa maa- ja metsätalousministeriössä, joka tulee ohjaamaan politiikkaa vuoteen 2035 asti. Sä Erno oot siinä vetämässä tätä metsäneuvoksena tätä työryhmää. Sanoit, että se on hyvin, siellä on monenlaisia näkökulmia kuulla ja keskustelua käydään, mutta esimerkiksi tässä tämä toimikunta, joka tässä nyt on, niin tässähän on edustaa tietysti ministeriöt ja valtiolaitosten edustajat, mutta sen lisäksi Helsingin yliopisto, sitten Suomen metsäyhdistys, Koneyrittäjien liitto, Maa- ja metsätaloustuottajien keskusliitto, Metsäteollisuus ry, Energiateollisuus ry, Kemianteollisuus ry, Sahateollisuus ry, Paperiliitto ry, sitten on tämä puunkorjuun ja metsän kasvatuksen hoidosta vastaava Metsätieteilijöiden liitto Loimu. Sitten on WWF edustaa luonnonsuojelua ja sitten ainoana kansalaisjärjestönä tässä on Suomen luonnonsuojeluliitto. Ja mulla herää vähän tässä semmoinen pieni epäilys, että pystyykö tämä porukka todellakin tekemään sellaisen metsästrategian, joka pystyy vastaamaan tähän luontokatoon ja ilmastonmuutokseen, mitä esimerkiksi Suomen partiolaiset ja 4H-liitto on kommenteissaan vaatinut teitä huolehtimaan siitä. Missä tässä on niin kuin metsäekologit esimerkiksi, tai metsäekologian asiantuntemus tässä kohtaa? Joo, kiitos. Siellä on tosiaan, niin viittasit tuossa, toi kokoonpano, mihin viitattiin, on tosiaan metsäneuvoston kokoonpano, eli siellä on laajasti eri tahoja edustettuna, ja tässä on sitä valmistelua tehty noin vuoden päivät, ja metsäekologit on siellä PD-verkostossa, eli siellä on erilaisia verkostoja myös meillä sitten tämän metsäneuvoston lisäksi, eli tosiaan on metsä- ja energiaverkosto ja PD-verkosto ja sitten on KV-verkosto, eli siellä on sitten PD-verkostossa, niin mä uskon, että tai uskaltaisin väittää, että siellä on niin metsäekologiaan liittyen, niin maanvarastunut. Mikä on PD-verkosto sanottu? Biodiversiteettiverkosto. Eli okay. se on siellä. Sieltä tulee sitten sitä tutkimustietoa siihen valmistelun tueksi. Ja niin kuin sanoin, niin kansallinen metsästrategia on hyvin osallistava prosessi, se valmistelu. Ja siinä on, niin keskitytään niihin talousmetsiin ennen kaikkea, joita on pinta-alallisesti meillä on paljon. Eli minkälaisia, jos puhutaan nyt tästä tämän päivän teemasta, eli me on puhuttu tästä monimuotoisuudesta paljon, niin nimenomaan minkälaisia toimenpiteitä voidaan tehdä siellä talousmetsissä sen monimuotoisuuden eteen niissä. Et sen lisäksi, että siellä tuotetaan puuta, niin miten sitten ne monimuotoisuusasiat niissä pysytään ja viemään niin oikeaan suuntaan ja kääntämään se kehitys sitten niin elpymisuralle. Ja siihen liittyen asetetaan sitten ne tavoitteet. Onko teillä edelleen tavoitteena tämä, niin kuin oli tässä 25 asti ulottuvassa strategiassa, niin kasvattaa talousmetsien kestäviä hakkuumahdollisuuksia? Se numeerisia tavoitteita ei tähän strategiaan hyvin todennäköisesti tule. Ei tule. Itse jos ajattelee tätä metsästrategiatyötä, mitä mä niin kuin toivoisin, että siinä tehtäisiin, olisi kunnolliset analyysit siitä, että mitä tämä vaatii, tämä haaste, että luonnon monimuotoisuuden, siellä on, että saadaan niin kuin talousmetsien monimuotoisuus niin kuin nousuun, sehän oli, eikö se ollut? Elpymisuralle. No joo, joka tapauksessa näin. Niin, mä niin kuin haluaisin se konkreettisia analyysejä siitä tästä asiasta, mitä tämä vaatii, jotta tämä toteutuu. Nimittäin sitä on yritetty 30 vuotta nyt näillä keinoilla, tällä keinovalikoimalla. Tämmöistä talousmetsien luonnonhoitoa meillä on harjoitettu 30 vuotta, eikä se ole lähtenyt elpymisuralla. Meillä niin kuin edelleen, varmasti tilanne olisi huonompi, jos ei näin olisi tehty, mutta todellisuudessa uhanalaisten lajien tilanne edelleenkin on huonontunut.
tässä 2000-luvun aikana. Tässä on tehty kolme inventointia, ja tulossa on niissä aika lailla samanlainen. Tilanne on säilynyt samanlaisena tai jonkin verran heikentynyt. Elikkä elpymisuralla ei päästy, eli se tarkoittaa selvästi, että nämä suojelutoimenpiteet, toisten kuin luonnonsuojelutoimenpiteet toisaalta, ja sitten nämä talousmetsien luonnonhoidon toimenpiteet ei ole ollut riittäviä, koska nokka ei ole lähtenyt niin kuin nousuun. Ja sitä mä nyt haluaisin niin kuin tästä metsästrategiasta, niin kuin se on sitä konkretiaa, että kun meillä on nämä nyt EU:nkin asettamat biodiversiteettistrategian tavoitteet, 10% tiukkaa suojelua, 30% jonkinlaista lakisääteistä suojelua, niin mitä tämä vaikuttaa niin kuin hakkuumahdollisuuksiin? Ja toinen on sitten se talousmetsäpuoli, että jotta me oikeasti saataisiin niin kuin näin nousuun tämä uhanalaisten lajien tilanne, niin mitä tarvii tehdä konkreettisesti? Kuinka suuria parannuksia? Tämä ei ole mitään niin kuin osallistavaa työtä. Tämä on ihan raakaa niin kuin asiantuntijatyötä. Ja meiltä Suomesta kyllä löytyy asiantuntemusta, joka pystyy vastaamaan näihin kysymyksiin, mutta mielestäni sitä asiantuntemusta ei näissä prosesseissa riittävästi käytetä. Että konkretia ja myös niitä todellisia niin kuin vaihtosuhteita, että mun mielestä nämä metsästrategiat on tähän asti ollut tämmöisiä toiveiden tynnyreitä, että samaan aikaisesti lisätään kaikkea. Lisätään monimuotoisuutta, lisätään hakkuuta, lisätään niin kuin virkistys- ja terveyshyötyjä ja marjasatoja ja kaikki lisääntyy, mutta kun me tiedetään, että me elätään niin kuin rajallisen maailmassa, että kaikkea ei voida samaan aikaisesti lisätä. Jos me lisätään jotain, niin joku muu vähenee. Usein. Nämä on kilpailusuhteissa olevia asioita ja ilman muuta niin kuin puuntuotanto ja suojelu on, niin kuin, ja puuntuotanto ja luonnonhoitokin, puhutaan samoista puista. Puu voidaan hakata tai sitten se jätetään metsä vanhaksi puuksi tai säästöpuuksi tai suojelualueeksi. Että molempia ei voi tehdä. Tässä on selvä vaihtosuhde, kilpailusuhde ja mun mielestä metsästrategiassa pitäisi analysoida tämä kilpailusuhde. Mitä näiden monimuotoisuustavoitteiden saavuttaminen edellyttää ja kuinka se vaikuttaa niin kuin hakkuu mahdollisuuksiin. Tätä ei ole tähän asti vielä tehty tämmöistä analyysiä, ja nyt se pitäisi tehdä. Mitä tulee talousmetsien luonnonhoitoon, niin siellä tulee selkeät tavoitteet. Ja tietysti niin se, mikä on aina siinä kansallisen metsästrategian niin kuin, aikaisemmillakin kierroksilla, niin se lähtökohtahan lähtee siitä, niin kuin toimintaympäristöanalyysistä ja niihin liittyvistä haasteista. Ja tosiaan niin meillä on tietysti nämä hyvin kunnianhimoiset kansalliset ilmastotavoitteet, joissa metsillä on tärkeä rooli niiden saavuttamisessa, ja koko tällä maankäyttösektorilla on merkittävä rooli niiden kansallisten ilmastotavoitteiden saavuttamisessa. Ja tosiaan niin varmaan kaikki tietää, jotka tässäkin tilaisuudessa on läsnä, että Suomihan tavoittelee hiilineutraalisuutta vuoteen 2035 mennessä, ja se sitten, että kuinka sille niin kuin siihen tavoitteeseen päästään, ja varsinkin niin kuin tässä maailmanajassa, mikä meillä tällä hetkellä on, että meillä on itäraja kiinni ja aika paljon energiaomavaraisuusasiat ja energian hinta ja elintarvikeomavaraisuus ja näin poispäin meitä niin kuin haastaa, niin sieltä tulee tietysti myös niitä niin kuin siihen kansallisen metsästrategian toimintaympäristöön niin kuin valtavia haasteita. Että itse kun ajattelee esimerkiksi, mitä nyt näyttää energiahinta olevan ensi talvena, ja millä me lämmitetään meidän maaseudulla talot, haja-asutusalueella talot, ja se, että aiemmin niitä yksittäisiä, vaikkapa tuulenkaantoja on jätetty sinne, mutta jos energiahinta nousee räjähdysmäisesti, niin mitä tapahtuu niille yksittäisille puun, vaikkapa tuulenkaadolle? Nythän on tullut paljon esille se, että puuenergiassa, että me poltetaan keloja ja me poltetaan ainespuuta ja me poltetaan lahopuuta ja me poltetaan kaikkea hirveän arvokasta, että sehän niin kuin tavallaan se ei ehkä mennä nyt tähän puuenergiaan, mutta että niin, 28% meidän energiankulutuksesta on puupohjasta, ja siellä on niin pääsääntöisesti sivujakeita sieltä metsäteollisuuden prosesseista. Sillä on niin valtava iso merkitys, joka pitää ottaa tässä kokonaisuudessa. Entäs sitten tämä asia, että jos meidän hiilinielu niin kuin me menetetään
hiilinielua ja kun hakkuita kasvatetaan, niin arvioita on, että Suomelle voi tulla joku 7-8 miljardin lasku näistä hiilinielun menettämisistä, niin onko se, onko se iso summa valtion budjetissa? Kenen se pitäisi maksaa? Pitäisikö se maksaa niin kuin metsäteollisuuden, joka on puita käyttänyt, vai kuka sen, niin kuin, miten niin kuin siihen pitää suhtautua? Näissä eri tavoitteissa niin on mun mielestä, että niin myös täällä luonnon monimuotoisuuden turvaamisessa kuin näissä ilmastotavoitteiden saavuttamisessa, ne on tärkeää, että meillä on metsät mahdollisimman hyvässä kasvukunnossa. Ei tietenkään hinnalla millä hyvänsä, mutta se, että metsät kasvaa mahdollisimman hyvin, niin silloin me pystytään myös tuottamaan sitä puuta, tuottamaan niitä ilmastohyötyjä ja sitten myös näitä monimuotoisuushyötyjä. Mutta sehän ei ole pelkästään se, kun metsä avohakataan, niin sen jälkeenhän se on tosi pitkään hiilen päästön lähde, että se, että me lisätään hakkuita, niin sehän ei tuota meille niin kuin lisää hiilinieluja. Ja tästä on niin kuin myös tavallaan niin kuin teollisuudessa, jo mulla oli tämmöinen sitaatti, mutta tämä oli ihan pitkä, mä en nyt lue sitä, koska pitää antaa yleisöllekin keskusteluaikaa, mutta kuitenkin niin kuin jo, tämä on tämmöinen Metsä Groupin innovaatioyhtiön toimitusjohtaja, niin on puhunut jo, siitä on niin kuin teollisuuden parissa jo puhutaan siitä, että nyt me hakataan jo, niin kuin meidän hakkuumäärät on äärirajoilla, että nyt meidän pitäisi oikeasti kääntää sitä, että mitä me siitä puusta saadaan, että siitä pitäisi saada niin kuin enemmän rahaa, että se ei ole niin kuin tätä pehmosysteemiä, vaan että oikeasti sitä jalostetaan pidemmälle, ja se suuntahan ei ole kääntynyt oikeasti. Että sehän on niin kuin edelleen laahaa siellä niin kuin erittäin alkeellisen raaka-aineen tuotannon tasolla. Jalostusarvon nostosta on täsmälleen samaa mieltä. Ja se, että siitä tehdään niin kuin mahdollisimman arvokkaita, mahdollisimman pitkäkestoisia tuotteita. Mutta toisaalta sitten, että jos sieltä kertyy vaikkapa niistä harvennushakkuista, kertyy semmoista jaetta, josta ei pystytä tekemään vaikkapa sahatavaraa tai vaneria, niin sitten niistä tehdään niitä lyhytkestoisia tuotteita, joita me kuitenkin joka päivä tästä elämässä tarvitaan. Ja se on myös mun mielestä tavallaan sitä resurssitehokkuutta. Että toinen vaihtoehto on tietysti, että se jätetään sinne metsään, niin sitten tehdään jostain muusta raaka-aineesta, mutta se, että niin se on, mun mielestä se on eräänlainen niin kuin suomalaisen metsäalan kuitenkin. Jos tämä nyt jostain vahvuuksista voi puhua, niin se, että se raaka-aine käytetään. Se on kuitenkin, ainakin ostajien mielestä. Siitä on puhuttu ja se ei vaan niin kuin muutu. Mutta niin, kyllä tietysti tekstiilejä on tullut, on kehitetty haavasidoksia ja nyt näyttää, että siitä ligniinistä, joka aiemmin poltettu, niin siitä näyttäisikin, että siitä voidaan tehdä niitä auton akkuja. Eli jos meillä halutaan, että yhteiskunta sähköistyy ja niitä akkumateriaaleja pitäisi jostain saada. Toinen vaihtoehto on kaivokset, ja mä luulen, että sekään ei ole niin kuin kovin niin kuin hyvä vaihtoehto, että sitä tuotekehittelyä tapahtuu, mutta niin kuin mä myönnän, on samaa mieltä, että ne on pitkissä puissa, mutta kuitenkin niin, mistäpä oltiin vaikkapa tuossa vuosituhannen alussa 20 vuotta sitten, niin noita teidänkin sylissä olevia papereita, niin sehän oli valtaosa sitä puun käyttöä. Kyllä, ja mutta se on kasvanut. Siirrytään, että yleisöllekin jää pikkusin kysymyksiä. Haluatko Petri sanoa jonkun kommentin tähän ja sitten annetaan yleisölle? Mä sanon vielä yhden kommentin. Mä sanon yhden nopean kommentin tähän vaan, että tai tämmöisen väittämään, sitten annetaan yleisölle keskusteluvuoro. Tai siis mulla on semmoinen käsitys, että tämä meidän luontokato, mistä me nyt kärsitään vakavasti täällä, niin johtuu paljon siitä, että me ei ole metsäteollisuuden alati kasvavalle puun tarpeelle ei ole koskaan missään tilanteessa asetettu rajoja, vaan sen on aina, siihen on vastattu luontoa yhä voimaperäisemmin muokkaamalla eri vuosikymmenenä mitä erilaisimmin tavoin. Tämmöistä väittelyä, että vähän tämmöistä juupas-eipäs-väittelyä tässä metsäalalla käydään aika paljonkin. Ja mä heittäisin tämmöisen ajatuksen, että olisiko meidän hyvä käynnistää tällainen totuuskomissio, että tiedätte mikä se on. Sellainen tehtiin aikanaan Etelä-Afrikassa tällaisia traumaattista historiaa purkamaan. Ja mun mielestä meillä on metsätaloudessa ja metsäkäytön historiassa ja koko tässä satavuotisessa menneisyydessä hyvinkin tällainen traumaattinen asia, joka sietäisi purkaa tämmöisessä sovintokomiteassa, jotta me päästäisiin eteenpäin yhteisymmärryksessä parempaan tulevaisuutta kohden. Mutta annetaan nyt yleisölle mahdollisuuksia kommentoida ja kysyä. Heikki.
Kiitos, olen Heikki Simola, ekologian tutkija. Tästä tuli monta hyvää termiä. Tämä totuuskomissio ihan viimeisenä. Ja oikeastaan minulla on kysymys, johon yritän päästä aika pian. Siinä alussa oli puhe, että mihin nämä perustuu nämä säädökset, joilla metsiä hoidetaan ja ylläpidetään ja miten niissä toimitaan, niin sehän kaikki perustuu tieteeseen, niin kuin kaikki muukin rationaalisessa avoimessa yhteiskunnassa. Ja silloin tämä suomalaisen metsätieteen rooli ja rakenne on niin kuin avain. Ja nimenomaan se kova ydin, eli se metsätiede, joka on määritellyt nämä ohjeet ja menetelmät, joilla puun tuotanto maksimoidaan, niin on herättänyt aika paljon kysymyksiä jälkeenpäin, joita tekin olette kirjoissanne esittäneet. Tämä kova tiede on nyt varmaan framilla eniten tässä ilmasto- ja hiilitasekysymyksissä. Ja siinäkin, siis Luken käsitys metsien hiilitaseista on monella tavalla aika erikoinen, aika kapea ja niin edelleen. Mun kysymykseni on, että onko suomalainen metsätiede lysenkolaista tiedettä? Ei se enää ole, mutta kyllä se 60-70-luvulla oli. Monessa suhteessa olikin sitä. Joo, siis taustaksi, jos nuorempi polvi ei tiedä, kuka oli Trofim Lysenko, niin se oli Joseph Stalinin suosikki tiedemies, kasvinjalostaja, joka 40-50-luvulla saavutti huikeita tuloksia Neuvostoliiton arktisten alueiden vehnäviljelyssä ja suuren Venäjän tomaativiljelyksessä muun muassa sen takia Virossa kasvatettiin maissia, koska Lysenko oli jalostanut semmoiset maissit, joiden piti kasvaa Virossa. Oikein hyvin en tuottanut mitään, mutta tämä oli tiedettä, joka perustuu siis huijaukseen ja valheeseen ja toiveuniin. Ja kantoi aika pitkälle. Stalin kuoli, Lysenko jatkoi omassa akatemian tutkimuslaitoksessaan vielä monta vuotta Rutsevin aikaan. Hänestä on julkaistu postimerkki ja kaikkea muuta. Et se oli kova jätkä ja sillä oli kova rooli ja menestys. Mutta toistan tämän kysymyksen. Mä pahoittelen, meillä on aika alkaa olla loppu. Tässä on nyt 4 puheenvuoroa pyydetty. Haluatko kommentoida tätä jotenkin? Joo, kiitos. Lysenko ei ollut tuttu, mutta nyt se selvisi, kun Petri mulle kuiskasi, että kuka henkilö oli kyseessä. Mutta oikeastaan niin kuin sen tutkimustiedon merkitystä, pidän sitä äärimmäisen tärkeänä. Ja toisaalta niin mä pidän myös tärkeänä, että meillä on tarkkaa tietoa metsistä. Ja Petrikin taisi viitata, ja mikä mullekin on jäänyt, meillä elää niin kuin tietojemme mukaan niin noin 20 000 lajia meidän metsissä. Ja mä olin tuossa muutama viikko sitten Saksassa, ja siinä oli joku sitten olisiko se ollut Saksan maatalousministeri esitin, niin siinä oli, että Saksan metsissä elää 3000 lajia. Se oli mun mielestä hämmästyttävä tieto, ja mä luulen, että se viittaa ennen kaikkea sitä, että siellä ei tunneta metsiä yhtä hyvin kuin Suomessa, koska ainakin mä intuitiivisesti ajattelisin, että niillä kasvillisuusvyöhykkeillä niin metsissä olisi huomattavasti paljon enemmän eri kasvia ja eläinlajeja, ja Suomessa on 22 000. Hyvä. Mä luulen, että nimenomaan se liittyy siihen, että meillä on inventoitu metsiä. Hyvä. Tästä täytyy olla kysymys jo ilman muuta. Joo. Mä pyydän lyhkäisiä kommentteja nyt ja lyhkäisiä kysymyksiä. Kommentti on se, että mielestäni ongelma ei ole niin kuin tutkimustiedon puute ja taso. Se on ihan hyvä. Suomessa on varsin korkeatasoinen niin kuin metsätieteellinen tiedon taso ja myös metsäekologian taso. Ongelma on se, että se ei välity tähän käytännön toimintaan. Niitä ei hyödynnetä. Se on se ongelma. Ei se, että tietoa ei olisi, vaan se, että se ei niin kuin välity näihin niin kuin käytännön prosesseihin, esimerkiksi sertifiointikriteerit tehdään ihan irrallaan tutkimustiedosta oikeastaan hyvin pitkälti. Se ei välittynyt esimerkiksi metsälakiuudistukseen näiden luontotyyppien osalta. Eli ongelma on se, että tietoa on, mutta se ei välity näihin
prosesseihin, jos sitten se käytännön toiminta määritellään. Tämä on se ongelma. Se on hirveän tärkeä kysymys. Haluatko kommentoida? Haluan, ja mä oon pikkusen Petrin kanssa eri mieltä siitä, että kuinka tutkimustieto välittyy käytäntöön. Ja se, niin kuin se merkittävin työvälinehän on metsähoidosuositukset. Ja mä uskon, että siellä on kyllä ajantasaisin tutkimustieto. Myös mitä liittyy siihen metsäluonnon monimuotoisuuteen, niin se on kyllä siellä käytettävissä. Ja sehän on todella niin kuin osallistava prosessi, se metsähoitosuositusten valmistelu, joka on tosiaan sitten niin kuin sinne käytännön operaatioihin käyttöön. Kyllä, suositukset, mutta suositukset perustuvat vapaaehtoisuuteen, ne ei sido ketään mihinkään. Sinne voidaan kyllä kirjoittaa, mutta sitten kun puhutaan näistä kovasta, vaikuttavasta, niin kuin sitovasta asiasta, niin kuin lainsäädännöstä tai vaikka nyt edes sertifioinnista, niin sittenpä se ei enää välitykään. Ollenkaan samassa määrin. Suositukset on hyvät. Tästä olen ihan samaa mieltä. Mut suosituksissa on tiukemmat vaatimukset kuin lainsäädännössä. Mm. Mikko on seuraava kysymys, sitten on Pertti ja sitten on Paula, niin katsotaan. Mikko Pyhälä, eläkkeellä oleva suurlähettiläs, Ekosäätiön hallintoneuvosto, puheenjohtaja, tietokirjailija ja Stop Ecocide International diplomaattinen neuvonantaja. Suomeen on rakennettu valtavasti puujalostusteollisuutta. Se kapasiteetti on aivan valtava ja nyt kun on tämä yleiseurooppalainen energiakriisi ja Venäjä ei enää meille myy puutavaraa, käsittääkseni teollisuuden piirissä on se mieliala, että me otetaan ne puut Suomen metsistä, koska me emme voi jättää meidän tehtaita vajaa käytölle. Vuosi sitten osa meistä osallistui metsähätätila-seminaari Joensuussa. Nyt se metsähätätila pitää kirjoittaa isoilla kirjaimilla. Meiltä saatetaan viedä kansallisvarallisuus, meiltä saatetaan viedä tulevaisuus. Kiitos teille, että järjestitte tämän hienon tilaisuuden. Kiitos. Kiitos, Mikko. Otan nyt seuraavia kysymyksiä ja vastatkaa, kommentoitte sitten näitä. Pertti Salolainen, sulla oli käsi pystyssä. Mikko vei jalat alta. Mulla oli sama kysymys, mutta mä voisin pelkistää sen sillä tavalla, että onko Suomen metsäteollisuus viritetty sen hakkuutarve niin korkealle, että se on ristiriidassa kaikkien muiden tavoitteiden kanssa, suojelutavoitteiden ja niin poispäin, kaikkien tällaisten tavoitteiden kanssa. Mielestäni näin on tapahtunut, ja juuri niistä syistä se on vielä paineistetumpi tällä hetkellä. Venäjältä ei tule puuta, sitten tarvitaan vielä enemmän energiaa käyttöön puuta. Tämä tarkoittaa sitä, että se paine, joka on tähän asti ollut erittäin korkea, niin se lisääntyy vielä näistä syistä. Eli tämä on se mun ensimmäinen. Toinen pointti on se, jonka sanon ihan lyhyesti. Paljon mainostetaan ja kehutetaan Metso-ohjelmaa. Mä satun tietämään tämän hyvin tarkkaan, koska olen itse ollut näitä rahoja vaatimassa lisää tuolla rakennuksessa, on niitä isoja pylväitä. Se on aina ollut yhtä vaikeaa saada sitä rahaa. Ja ainakin kahteen kertaan on jouduttu Metso-ohjelman tavoite vuosi siirtämään sen takia, että niitä tavoitteita ei ole saavutettu. Että tämä Metso on ollut aika paljon huuhaata, mä sanon suoraan. Hyviä toimia on tehty siinä, mitä on saatu aikaan, mutta aivan liian vähän ja liian hitaasti. Hyvä. Eeva-Stiina vielä, ja mä annan teille. Meillä aika loppuu, niin saatte sitten ottaa loppukommentit näihin kysymyksiin. Joo, olen puhunut yhden tutkijan kanssa, joka sanoi, että kun me ratkaisemme, mä oon Eeva-Stiina Lönne, meidän metsämme kansallisliikkeestä. Tutkija on sanonut, että kun ratkaisemme biodiversiteetti tai monimuotoisuuskysymyksen, me ratkaistaan ilmastonmuutos. Nyt olisi aika panna niin se edelle. Mutta sitten mä haluaisin edelleenkin palata tähän, kun puhutaan tieteestä. Onko niitä avohakkuita tutkittu? Ei tullut mitään vastausta. Ja miksi näitä vanhoja metsiä pitää hakata? Meidän naapurimetsä, siinä hakattiin vaan tollaisia puita avohakkuina. Yhtenä päivänä meni 3 hehtaaria muutama vuosi sitten. Eli näihin mä haluaisin nyt jonkun pienen kommentin. Tutkittiinko avohakkuita ja miksi näitä 150 vuotta vanhoja metsiä pitää hakata tutkimusmielessä? Kiitos. Aloitatko? Haluatko aloittaa? Vai tuleeko vielä joku yleisö? No nyt ei ole, valitettavasti ei ole aikaa enää. Voidaan sitten jäädä tänne vapaamuotoisesti keskustelemaan, mutta otetaan näihin vastaukset ja mä pahoittelen aina loppuaikaa. Niin, Eeva-Stiina taisi viitata tähän harsintajulkilausumaan, joka silloin annettiin 1953 tai mitä se aika oli, niin silloinhan oltiin huolissaan siitä, että metsät eivät uudistu. Ja ei siinä sen kummemmin pakotettu siihen, eikä ohjattu siihen avohakkuisiin, vaan ylipäätään siihen, että metsiä ruvettiin uudistamaan systemaattisesti, koska se kasvu oli niin voimakkaasti hiipunut. Et se on se.
ja se, että tutkitaanko niitä, onko niitä tutkittu silloin. En osaa ottaa kantaa sen aikalaisten ihmisten tekemisiin, mutta tällä hetkellä niin tutkitaan varmasti riittävästi samalla tavalla kuin muitakin metsänkäsittelymenetelmiä, että pidän sitä ja ylipäätään siinä tutkimuksessa sitä, että siinä on se pitkä aikajänne. Eli ainoa konsti niistä eri menetelmien vaikuttavuudesta pitkällä aikavälillä on se, että meillä on pitkä aika, niin pitkän ajan seurantoja niistä metsistä. Meillä on minuutti aikaa, Petri. No, Pertti Salolaisen kommentti sanoisi, että kyllähän se perusongelma tietysti on se, että on niin suuri puunkulutus metsäteollisuudelle, että se rajoittaa niin kuin kaikkia muita toteutumisen mahdollisuuksia. Metsosta sen verran, että kommentiksi, että silloin vissit omat ansionsa ja se on parantunut varmaan tätä suojelusuhtautumista, mutta sitten jos ajatellaan tätä isoa kuvaa, niin Etelä-Suomen metsistä on siis noin 3% suojeltu. Metso lisää sitä noin 2,5 vähän reilu 3, eli noin prosentilla niin kuin Etelä-Suomen metsien suojelu. Ja sitten jos ajatellaan näiden luonnonsuojelubiologian arvioita siitä, mikä riittää tai mikä olisi tarvittava taso, niin alhaisimmat arviot lähtee sieltä. Ne on siellä jossain 10-30% välillä. Ja jotta meille siihen 10% päästäisiin Etelä-Suomen suojelussa, siihen mikä on niin kuin, kukaan ei ole esittänyt, kukaan niin kuin vakavasti otettava luonnonsuojelubiologian asiantuntija ei ole esittänyt, että vähempi riittäisi. Yleensä ne arviot on huomattavasti korkeampi, ehkä jotain enemmänkin 20% luokkaa tai jopa enemmän. Niin, jotta me päästäisiin siihen 10% tällä metson toteutustahdilla, niin siihen menee 126 vuotta. Mä oon laskenut tämän. Näin se on. Tällainen kommentti vielä. Siis siteraan Aino Jusleenia, luonnontieteellisen keskusmuseon johtajaa. Jos luontokatoa ei saada pysäytettyä, se vie perustan ruokaturvalta, terveydeltä, taloudelta ja elämänlaadulta. Eli mä toivon, että tämä olisi nyt kansallisen metsästrategian ja ohjelman ja tulevaisuuden ja ministeriöiden ja kaikkien niin kuin ykkössija. Ja mä kehotan kaikkia kansalaisia jatkamaan metsäkeskustelua kaikkialla siellä, missä te liikutte ja missä te vaikutatte, että ei anneta yksin näiden metsähallinnon ja metsäala-ihmisten päättää näistä asioista tai tehdä niitä ratkaisuja. Meidän täytyy painostaa niitä niin kuin parempaan metsänhoitoon, parempaan luonnonhoitoon, parempaan elämään, tulevaisuuteen ja niin poispäin. Hei, mulla on täällä esitteitä, mä oon unohtanut. Joo, kiitos kaikille ja kiitos vielä kerran. Tulkaa hakemaan omanne. Kutsusta tähän tilaisuuteen. Tässä viitattiin paljon tähän kansalliseen metsästrategiaan, niin kansallisen metsästrategian visioksi on määritelty hyvinvointia metsistä ja metsille. Eli siellä on nämä sekä ihmisulottuvuus että sitten tämä luontoulottuvuus, eli sekä että. Toivotaan näitä konkreettisia toimia, mitä Petri kuulutti, kauniiden hienojen tavoitteiden ja lauseiden lisäksi. Se on tärkeä kommentti ja tietysti niin sitä metsästrategiaa toteutetaan niiden käytettävissä olevien resurssien mukaan. No, omasta puolestani kanssa kiitoksia kaikille. Kiitoksia. Kiitos.